Menin tarjoustaloon ja ostin tällaisen tuotteen kuin Big Energy Shock 500 millilitraa eli puoli litraa ja maksoi 99 senttiä, mutta sitten vasta kotona huomasin, että tää päivämäärä on 14.3.2012. Ja tänään on kuitenkin jo 27. maaliskuuta 2012. Eli kannattaa katsella niitä päiväyksiä, kun tarjoustelusta energiajuomia ostelee. Miksei muutonkin. Voi tulla joskus tämmöisiä yllätyksiä. Juu, näihin kuviin ja Big Energy Shock tunnelmiin.